Ja heti perään saadaan kuviin Japanin toinen edustaja Kaho Minagawa. Japanihan saavutti viime MM-kilpailuissa yhden olympiapaikan, eli oli tuolla 15 parhaan joukossa. Nuo paikathan ovat maapaikkoja, joten uskoisin, että jos Kaholla kaikki sujuu niin kuin on ajateltu, niin hän saattaa olla tuo Japanin edustaja sitten tuolla Rioissa, koska hän tuon paikan myös itselleen tai maalleen lunasti. Vaikka hyvin tasaväkisiä ovat nämä Japanin kaksi edustajaa. Kaunis pehmeä liikekieli kumpuaa varmasti tuolta balettiharjoittelusta, joka kuuluu näillä voimistelijoilla joka päiväiseen harjoitusohjelmaan. Kaunis on Minagawan pallo-ohjelma tuohon I Will Always Love You -kappaleeseen, jonka tunnetuksi tekivät Dolly Parton ja Whitney Houston. Minagawan pisteet pallosta 17-700.